Jumalan armoja ja rauhaa, ystävät. Olette oikein sydänlämpöisesti tervetulleita tähän meidän päivätilaisuuteemme. Ja myös ystävät siellä myöhemmin, kun YouTube-tallenteelta katsotte tätä tilaisuutta, niin hienoa, että olet sitten siellä ruudun takana. Olet tervetullut siinä hetkessä, kun katsot myös tuolla tallenteella. Ja erityisesti tervetuloa Paavo ja Sari Järvinen. Annetaanko aplodit oikein? On niin monta hyvää hetkeä täällä saatu Paavon kanssa kokea, mitä Jumala tekee ja mitä Jumala antaa. Ja uskon, että tänäänkin sama kaikkivaltias Jumala on täällä meidän keskellämme ja ollaan odottavalla, rukoilevalla mielellä. Ja minä olen tämän seurakunnan pastori Tommi Suonpää ja johtelen sitten tätä iltaa tänään. Ja sanoppa siitä naapurille, että hienoa, että tulit. Paavollekin sinne, hienoa, että tulit. Se on hienoa, että sinä tulit ja on upeata, että olet täällä. Mutta pyydetäänkö tässä vaikka yhdessä, että Herra siunaisi, koska jos ei Herra siunaa, niin kokoontumisemme on turhaa. Mutta minä uskon, että meidän Herramme haluaa siunata ja pyydetään sitä tässä yhdessä. Isä, kiitos tästä päivätilaisuudestamme. Kiitos, että olet meidän kanssamme. Kiitos, mitä olet ennalta varannut ja suunnitellut tähän tilaisuuteemme. Me kiitämme, Herra, kaikesta siitä hyvästä, mitä tulet vaikuttamaan ja tekemään. Kiitos, Herra, että sinä olet rohkaisija, sinä olet lohduttaja, sinä olet parantaja, sinä olet voimanantaja, sinä vapautat kahleista. Herra, sä oot niin ihana ja voimallinen. Me, Herra, ollaan odottavalla mielellä kasvojesi edessä. Herra, mitä sinä tulet tekemään? Siunaa todella Paavon sana. Kiitos, Herra, mitä sinä tulet avaamaan. Anna meidän oikein tuntea sinun pyhän henkesi läsnäolo. Sinä ihmeellinen voimallinen Jumalamme. Kiitos, että olet tässä ja nyt. Aamen. Ihan alkusanoiksi roomalaiskirjeestä, ensimmäinen luku jae 18. Roomalaiskirje, ensimmäinen luku jae 18. Minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima pelastukseksi jokaiselle, joka uskoo. Ja kohen sanoa jollekin ystävälle, joka tulet katsomaan tätä tallenteelta, että jotenkin sinusta tuntuu, että sitä Jeesusta ei nyt tähän tarvittaisi. Mutta Jeesus on se juttu, mitä todella tähän tarvitaan. Älä häpeä evankeliumia. Älä häpeä Jeesusta, koska Jeesushan itse sanoo sanassa, minä olen tie, totuus ja elämä, eikä kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Et tässä on se, mikä sinun tulee löytää. Löydä Jeesus, niin löydät elämän. Ja meille muille tämä sama raamatun kohta, ei hävetä, ystävät, evankeliumia. Ei piilotella evankeliumia. Se on Jumalan voima pelastukseksi jokaiselle, joka uskoo. Annetaan siis naapureillemme, ystävillemme, tuttavillemme mahdollisuus. Kerrotaan Jeesuksesta, tästä ilosanomasta, että hän on kuollut, meidän Herramme Jeesus, ristillä meidän rikkomustemme tähden. Sitten vähän infoja, mutta meillähän on tänään kahvio lähetystyön hyväksi, eli lopussa niin muistathan mennä kahvioon, ettei ei niin kuin ohiteta kahviota, eli siellä loppupuolessa sitten on kahvio. Ja sitten tulevat näet tuossa eteisessä ja meidän toki siellä seurakunnan kotisivullakin ja Facebookista, että mitä tulevaa meillä ensi viikolla ja tulevina päivinä on. Ja sitten tuossa eteisessä on
Meillä on tuossa sunnuntaina 21.11. kello 11 päivätilaisuuden jälkeen seurakunnan asiakokous, niin me ollaan laitettu tuossa boksi tuohon eteiseen, että voit halutessasi tehdä kysymyksiä seurakuntamme vanhimmistolle ja hallitukselle sitten tuohon asiakokoukseen, asiakokousta varten. Ja siinä on lappuja ja kyniä siinä eteisen pöydällä, niin halutessasi voit niitä kysymyksiä tehdä. Rauha kaikille. Tuntuu, että on niin kaukana kuin täällä, että nyt no voi Tommi siirtänyt näin nurkkaa. Ja minäkin joudun siitä sitten kärsimään. Okei, nyt rukoillaan ja kiitetään Jeesusta, että Jeesus saa tänään ilmestyä väkevästi. Rakas taivallinen Isä, oi kaikki vallatias, pyhä, elävä Jeesus, Kristus Herra. Herra, me olemme tulleet sinun pyhien, kaikki vallatiaan, kaikki tietävien kasvojesi eteen tähän päivähetkeen. Kirkkauden Isä, kiitos sun henkesi ihanasta voimasta. Kiitos Jeesus sinun läsnäolostasi, Herra. Herra, sinä siunaat, sä ojennat väkevästi käteesi meidän yllemme tänä iltana, Herra. Niin, että parantumisihmeitä tapahtuu ja siunaus vuotaa läpi. Jeesuksen nimessä se tulee sydämeen läpi. Halleluja, kiitos Herralle. Me iloitaan, Jeesus, sun parantavasta ihmeitä tekevästä voimastasi, Herra. Kiitos, että täällä me ootamme sinua, Herra. Me ollaan sinun edessäsi, Herra, ja odotamme sinua. Kiitos, mitä teet meidän kanssamme, Herra. Jeesuksen nimessä tänä päivänä ja siunaat jokaista, joka on tullut tähän hetkeen, Herra. Kiitos, että jokainen tulee ruokituksi. Herra, kukaan ei lähde tyhjänä. Jeesuksen nimessä vaan sinä, Herra, ilmestyt. Jeesuksen nimessä ja myöskin ne YouTuben välityksellä katsovat ihmiset, Herra. Sinä ilmestyt ja kosketat heitäkin tässä hetkessä. Jeesuksen ihanassa nimessä kiitos Herralle. Hallelujaa. Aamen. Ja tosiaan ollaan rukouksen hengessä, että Jeesus saisi meitä oikein siunata väkevästi. Sanan, jonka on saanut sydämelle, kun on etsinyt Herran kasvoja ja kirjoittelin niitä sitten tuossa paperille, niin lähdetään liikkeelle tämmöisellä ajatuksella, kun Jeesus sanoo näin. Matteus 5:8. Autuaita ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. Tämä on väkevää tekstiä, kun ajatellaan, että Jeesus sanoo tällä lailla. Että sun sydämesi on autua silloin, kun se on puhdas. Ja kiitos Herralle, hän saa se aikaa. Nyt jos ajatellaan niin kuin puhdas sydämistä ihmistä, niin puhdas sydäminen ihminen ei yritäkään palvella samaaikaisesti Jumalaa ja maailmaa. Vaan puhdas sydäminen etsii Jeesusta sydämessä. Ihan niin kuin Raamatussa sanotaan, että he ovat kiinnittäneet sydämensä siihen yhteen. Psalmi sanoo 86:11 sanoo näin, että neuvo minulle tiesi, Herra, että minä vaeltaisin sinun totuudessasi, kiinnitä minun sydämeni siihen yhteen, että minä sinun nimeäsi pelkäisin. Eli kiinnitä minun sydämeni Kristukseen, Jeesukseen, halleluja. Silloin meillä on asiat hyvin, kun sydän on kiinnitetty Jeesukseen, halleluja. Mitä siitä muuten seuraa? Kun ajatellaan, että sydän on kiinnitetty Jeesukseen, siitä seuraa automaattisesti, että tulee semmoinen vilpitön olotila. On hyvä olla vilpitön, uskovainen, rehellinen kaikessa ja näin poispäin. Ja esimerkiksi yksi aikakirja 29:17 alku sanoo näin, että minä tiedän Jumalani, että sinä tutkit sydämet ja mielistyt vilpittömyyteen. Ja nyt tämmöisen vilpittömän olotilan tai siunauksen saa aikaa, kun Jeesuksen veri on
pessy puhtaaksi ja sydän on kiinnitettynä vapahtajaa. Se on paras, siis uskovan paras olotila. Sen parempaa olotilaa ei olekaan. Kiitos Herralle. Koska sydän, kun puhutaan Raamatussa, kun Raamattu puhuu sydämestä, niin se koskee koko sisäistä elämää. Ei ainoastaan tunteita, vaan koko sisäinen elämä. Koko elämä. Totta kai siihen kuuluu sitten tunteet. Ja se on valtava siunaus kuulle, kun tunteet saa vapauden. Jeesus, kun vapautaa tunne, sä tuu tunne elämältään vapaus. Koska monta kertaa on sillä lailla, että ihmiset on jotenkin kahleissa. Ne on vaan kerta kaikkiaan jostakin syystä kahleissa ja eikä pystytä nauttimaan elämästä. Ja se elämä on jatkuvaa, tukalaa ja hankalaa ja ikävää ja niin edelleen. Mutta kun Jeesus saa koskettaa sydäntä, tunteet vapautuu, tulee se ilo. Raamattu puhuu paljon ilosta, jonka Jeesus antaa, kun hän pääsee sydämme Herraksi. Kiitos Herralle, halleluja. Nyt kun ajatellaan, miten Jeesus jo silloin, kun hän keskusteli variseusten kanssa, niin Jeesus oikein moitti näitä variseuksia. Hän sanoo ihan suoraan heille, koska se, minkä takia Jeesus moitti variseuksia, ja voidaan sanoa tähän kirjan oppineitakin. Oli yksi syy, että heillä oli täysin väärä käsitys sydämen puhtaudesta. Aivan niin kuin tämän päivän ihmisellä on väärä käsitys. Ei monta kertaa ei ajatella, mikä minun elämässäni on tärkeintä. Minä uskon, että kun Raamattu sanoo, että Jumala katsoo sydämeen, se sydämen tila on kaiken ajoa. Ei se, paljonko mulla taskussa kahisee, vaan se, että sydämen tila on Kristukselle otollinen ja avattu. Nyt variseuksilla oli tämmöinen ikävä tilanne, eli he olivat ajautuneet siinä uskon elämässään semmoiseen tilaan, että oli tullut kaiken näköistä siihen elämään, niin kuin Matteus 23, 25 Jeesus siinä nuhtelee, niin siinä sanotaankin, että voi teitä kirjan oppineet. Ja nämä, jos ketkä tunsivat kyllä Raamattu. Tuossa me kerran vierailtiin, kun me on muutaman kerran, tai aika montakin kertaa käyty Israelissa, me vierailtiin semmoisessa koulussa. Ja se oli tämmöinen, mikähän koulu se nyt oli, niin siinä oli näitä, jolloin ne lakit pääsee jo pienestä pitäen, ortodoksi juutalaisia. Niin se oli jännä, kun seurattiin, tämä opettaja sitten, niin aamusta iltaan 8 tuntia tankkasivat Tooraa. Toisin sanoen vanhaa testamentti. Sitten kun se vanha testamentti oli käyty läpi, se alkoi uudelleen. Ja siellä muuten sitten ei ollut semmoista opetusta kuin Suomen koulussa, siellä karttakeppi heilu. Eli siellä pojat pysyy hereillä. Eli ne koko ajan vantaa. Eli he tietävät prikulleen, mitä Raamatussa sanotaan. Ja näin myös kirjanoppineet ja variseukset ties, mitä Raamatussa sanotaan. Mutta oli tullut jotakin sinne sydämeen, että ei tajuttu, mitä olisi pitänyt tajuta. Ja sen takia, niin kuin sitten Jeesus sanoi, että voi teitä kirjanoppineet ja variseukset, te ulkokullatut. Te puhdistatte maljan ja vadin ulkopuolen, mutta sisältä ne ovat täynnä ryöstöä ja hillittömyyttä. Voimakasta tekstiä, mitä Jeesus tässä sanoo variseuksille. Sinä sokea variseus, puhdista ensin maljan sisus, että sen ulkopuolikin tulisi puhtaaksi. Voi teitä kirjanoppineet ja variseukset, te ulkokullatut, kun te olette valkeiksi kalkittujen hautojen kaltaisia, ulkoa ne kyllä näyttävät kauniilta, mutta sisältä ovat täynnä kuolleiden luita ja kaikkea saastaa. Samoin tekin ulkoa kyllä näytätte ihmisten silmissä hurskailta, mutta sisältä te olette täynnä ulkokultaisuutta ja laittomuutta. Eli tässä kun me katsotaan tätä Jeesuksen puhumaa tekstiä, niin me nähdään tässä se, että variseukset luuli, se oli semmoista luulouskoa, mitä monta kertaa on,
että kun mä puhdistan maljan ulkopuolelle ja noudatan vaan tiettyjä rituaaleja, niin sitten kaikki on ok. Kaikki on hyvin, kun mä tämmöistä asioita teen. Kuitenkin siinä oli kadotettu se näkemys, että Jumala rakastaa puhdasta sydäntä yli kaiken. Tässä sanotaan Markuksen evankeliumissa 7 ja 20 sanoo näin. Näitä on muuten ihan mukava joskus lukea oikein kunnolla. Jotkut sitten tietenkin loukkaantuu, kun näistä puhutaan, mutta se nyt ei ole tämän kokouksen murhe. Se on sen murhe, joka loukkaantuu, ei minun. Eli nyt Jeesus tässä puhuu nyt jälleen kerran tällä lailla, että hän sanoo, mikä ihmisestä lähtee ulos, se saastuttaa ihmisen. Sillä sisästä ihmisen sydämestä lähtevät pahat ajatukset. Haureudet, varkaudet, murhat, aviorikokset, ahneus, häijyys, petollisuus, irstaus, pahansuonti, Jumalan pilkka, ylpeys, mielettömyys. Kaikki tämä lähtee sisästä ulos ja saastuttaa ihmisen. Nyt kun me katsotaan tätä, niin vaarat ei ole vatsassa, vaan sydämessä. Eli koko ajan se on tällä sydämessä, ei tällä vatsassa. Eli täytyy ymmärtää, että sydän on vapautettava. Jeesus on tullut vapauttamaan sydämiä, ja kyllä mekin, jos ihan rehellisiä ollaan. Me helluntalaiset ja ketä täällä onkaan tänään, kyllä me tarvitaan välillä sydämen vapautusta Jeesuksen veressä. Se on varmaa se. Jos ei sydän ei koskaan saa vapautua, niin meistä tulee äkkiä semmoisia niin kuin nuo variseukset, että nämä oli, eli näin poispäin. Nyt Jeesuksen veri on tuon puhtauden perusta. Silloin kun sydäntä ruvetaan vapauttamaan, siihen ei auta maamme laulukaan, siihen auttaa ainoastaan se, että ihminen tekee tietoisesti parannuksen. Se on ihan niin kuin ensimmäisen kerran, kun ihminen tulee uskoon, ei pieni vamma voi uudesti syntyä. Ei ihminen voi syntyä uudesti, jos hänet vaikka nukutetaan ja tuodaan tänne väkisin. Ei hän voi syntyä uudesti. Uudesti syntyminen tapahtuu, kun syntinen tulee synneissänsä. Hän tulee Jeesuksen luo ja sanoo Jeesukselle, että Jeesus, mä oon tehnyt syntiä sinua ja ihmisiä vastaan, anna mulle mun syntini anteeksi. Eli tunnustaa sen, että on likainen, on syntinen. Silloin Jeesuksen veri pesee sen synnin pois ja tulee puhtaus. Ja nyt tämä puhtaus, josta Raamattu puhuu, on sen puhtauden perusta, niin kuin Tiitus sanoo 2:14 tällä lailla, että joka antoi itsensä meidän edestämme lunastaakseen meidät kaikesta laittomuudesta ja puhdistaakseen itselleen omaisuudeksi kansan, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Nyt tämä Jeesuksen veri on niin ihana, kun ajatellaan, että se pesee täysin ihmisen puhtaaksi. Eli koko entinen elämä, se häviää, sitä ei vaan ole. Vaikka kuinka ihminen sitä penkoisi ja kaivaisi ja ajattelisi sitä entistä, sitä vaan ei ole. Ajattele, miten valtava siunaus on Jeesuksen veressä. Ei ole entistä elämää, kun Raamatun mukaan se on pois pyyhitty. Kiitos Herralle. Sen saa aikaan Jeesuksen ihana veri. Eli hän teki sen, että hän osti sut. Ajattele, sut ostettiin. Sun palkka tai se, mikä sun hinta, mikä sinusta maksettiin, se oli Jeesuksen pyhä veri. Nyt hän osti sinut ja sinusta tuli Jeesuksen omaisuutta. Me ollaan Jeesuksen omaisia kaikki nyt. Hänen omiaan, kiitos Herralle. Meidät on ostettu. Nyt jos jostain syystä
jäädään, niin kuin aina on ihmisiä sillä tavalla, että ne jää niihin kahleisiin. Ne ei lähde niin kuin tekemään täyttä totta. Jollekin jää tupakat, jollekin jää avoliitot, jollekin jää nämä tämmöiset syntikäsitteet, ne jää sinne elämään, eli ihminen ei teekään täyttä totta. Niin silloin se lunastustyön tulos menee siltä osin hukkaan. Eli se ei niin kuin ole voimassa se lunastus henkilön kohdalla, joka jää syntielämään, kun ei ole päässyt siitä syntielämästä vapautumaan. Eli aina kun ihminen tunnustaa synnin, pitää tehdä parannus. Jos parannusta ei tapahdu, silloin se on ihan yhtä tyhjän kanssa, se uskon elämä. Siihen ei tule nautintoa. Ihminen ei pysty nauttimaan hengellisistä asioista eikä yleensä elämästä. Jos sinne jää synnin kahleita ihmiselämään ja ne jää painolastina sinne elämään ja ihminen yrittää raahautua niiden syntiensä kanssa eteenpäin, niin onhan se ihan selvää, että se ei onnistu. Mutta kun tekee parannuksen ja hylkää synnin, niitä ei ole. Niitä ei vaan kiitos Herralle ole Jeesuksen nimessä. Eli täytyy aina muistaa, että ei ole uskova arvonmukaista se, että antautuu saastutettavaksi. Me tässä ajassa, missä me tänä päivänä eletään, tässä on monenlaisia ihmiselle tarkoitettuja houkutuksia, niin se ei ole uskova arvonmukaista, että antautuu siihen, että tulee saastutetuksi ja synti hiipuu hiljalleen sinne elämään. Jumala varjelkoon meitä siitä. Kun ajatellaan, että Jeesus kuolemallaan puhdisti meidät, niin meidän tulee aina muistaa se tosiasia, että me ollaan Jeesuksen omia ja meidän on sen takia pyrittävä elämää Jeesuksen kunniaksi, että hänen kunniansa tulisi meidän elämässämme näkyviä. Että jumalattomat, jotka meitä seuraa, ne tajuaa, nuo on todella uskossa eikä askossa. Ne on todella uskovia nuo ihmiset. Eli meistä täytyy heijastua se uskovaisuus. Se ei ole mitään salauskovia, vaikka on salapoliisia, mutta salauskovia ei voi olla. Eli uudesti syntynyt näyttää kyllä merkkinsä. Joskus huvittaa, kun ihmisten kanssa keskustelee, mä kysyn, että oot sä uskossa? Kun tuolla näkee ulkomailla varsinkin, niin kuulee ensimmäiset sanat joiltakin. Se on henkilökohtainen asia. Se vastaus kertoo välittömästi, että tämmöinen ihminen on askossa, eikä uskossa. Koska jokainen, jolta kysytään, minulta on tuhansia kertoja kysytty, niin ensimmäisenä tulee, että halleluja. Ei sitä voi kieltää. Ei sitä voi, se on mahdotonta kieltää sitä, mitä täällä sydämessä on. Koska hän on niin äärettömän hyvä, hän on niin ihmeellinen ja hän haluaa, että muutkin löytäisivät hänen hyvyytensä meidän elämämme kautta. Kiitos Herralle. Me ollaan viides evankeliumi. Siis me ei olla mitään tahansa rupusakkia, vaan me ollaan viides evankeliumi. Meitä luetaan, ei maailman raamattua lue. Se lukee meitä. Ja kun se lukee meitä, mitä se meissä näkee, mitä se huomioi meissä, niin se on se, mikä on se uskovaisuuden merkki, eikä mikään muu ja näin poispäin. Nyt paimenkirjeet puhuu hyvin paljon myös puhtaasta omasta tunnosta. Ja se on äärettömän tärkeää, että meillä on myös tuo puhdas omatunto, koska se on kaiken A ja O. Miten mahtavaa on illalla mennä nukkumaan vuoteeseen, kun tietää, että jos en herää vuoteesta, niin herään taivaasta. Hallelujaa, kiitos Herra. Mä oon kyllä rukoillut Herraa, että kun lähtö tulee, niin saisi lähteä rukouksesta. Se olisi kaikkein paras olotila, kun olet antautuneena rukoukseen ja oikein ootat vapahtajaa. Ja 1-2 tunnet hänen läsnäolonsa ja hänen siunauksensa ja hän sanoi, että eiköhän lähetä. No lähetä, halleluja, ja mennään taivaaseen, kiitos Herralle. Se olisi parasta, mutta tärkeintä on se, että se on päämäärätietoinen.
Minne ollaan matkalla? Sehän me ratkaisee. Nyt 1 Timoteus 3:9 sanookin näin, että sellaisia, jotka pitävät uskon salaisuuden puhtaassa omassa tunnossa. Siis uskon salaisuuden, kiitos Herralle. Nyt pelkkä puhdasoppinen usko ei riitä, koska ihminen voi puhua hyvinkin paljon uskosta, vaikka sydän olisi täynnä aivan jotakin muuta. Eli se ei siinä mielessä riitä. Nimittäin Paavali ei tyytynyt siihen, että ihmiset eli ulkonaisesti moitteetonta elämää. Heillä piti olla myös elinvoimainen sisäinen elämä. Eli kun on saatu Pyhän Hengen siunaus, on saatu puhdas omatunto, me tarvitaan myös sisäinen hengellinen elämä. Ei me muutenhan, me ollaan taas siinä tilassa, että ei normi ole se, että henki ei kule. Normi on se, että henki elää meissä. Jumalan Pyhä Henki vaikuttaa. Meissä me ollaan Pyhästä Hengestä syttynyt porukka. Ja me puhutaan uusilla kielillä ja me jatkamme matkaa Kristuksen kanssa käsi kädessä ja voitamme sieluja Jeesukselle. Ei ihminen voi olla vaan kuin tönkkösuolattu muikku. Ei. Kyllä se on totuus, on näin, että pitää olla sisäinen hengellinen elämä. Ja se elämä puhuu myöskin jälleen puolestaan. Ja Kristuksen rakkaus, kun koskettaa sitä sisäistä elämää, siihen tuo se elämä tulee näkyviin. Ja se näkyy jo yksinkertaisesti silmistä, se näkyy kaikesta. Se hengellinen elämä, kun Kristus pääsee koskettamaan, kiitos Herralle, hallelujaa Jeesuksen nimessä. Nyt se, miten ihminen suhtautuu näihin ajallisiin arvoihin, niin se paljastaa myöskin hänen luonteensa ja hengellisen tilansa. Lukkaan evankeliumi sanoo tällä lailla 16. luku 10. jae, sanoo Jeesuksen nimessä näin. Joka vähimmässä on uskollinen. On paljossakin uskollinen. Ja joka vähimmässä on väärä, on paljossakin väärä. Eli uskollisuus, se ei ole vain tilapäinen ominaisuus, vaan ilmenee myös vähäisimmissä asioissa. Kaikissa asioissa. Ihmisen tulee olla rehellinen arkipäivä elämässä. Väärä on väärä, suora on suora. Eikä vääryys voi tulla sisälle huoneistoon. Vääryydeltä pitää tukkia tie, koska Jeesuksen rakkaus on ainoastaan suoraa varten. Ei epärehellisyyttä, sitä ei voi hyväksyä missään muodossa. Ja sen takia, kun Jeesus näistä puhuu, niin näiden arvojen oikea hoito ilmaisee myöskin ymmärryksen ja luonteen kypsyyden, joka voi sitten avata ihmisen elämässä korkeampaan hengelliseen tilaan, että ihminen pääsee niin kuin tavallaan tästä nykyhetkestä siihen todella eri voisiko sanoa näin, eri atmosfääriin. Eli päästään siihen semmoiseen niin kuin toiset käyttää sitä sanotana, että hurmostila. Voi että kun kerrankin saataisiin kunnon hurmosaika. Mutta luonnollinen ihminen, joka ei koskaan ole kokenut mitään niin kuin semmoista, että rävähtää, niin hän pelkää. Hän näkee kaiken sen vaarana ja vääränä. Ja siinä tulee sitten nämä ongelmat, kun liha ja henki alkaa sotia toinen toistansa vastaan. Ja kun lihalliset on yleensä semmoisia, kun ne ei ymmärrä, niin ne painaa päälle kuin yleinen syyttäjä. Ja sitten hengelliset yleensä väistyy, kun ne ei ala tappelee.
Niin aina se lihallinen on kerta kaikkiaan voitolla, kun lihallinen pitäisi potkia pellolle. Että hengellinen pääsisi elämään ja olemaan ja vaikuttamaan. Ja että seurakunta kasvaa, kun uusia ihmisiä syntyy ja elämä palaa seurakuntaa. Ja tämä on semmoinen olotila, johon me tarvitaan muutosta ympäri maata. Me tarvitaan niitä hengellisiä isiä. Mä muistan se 80-luku, se alkuvuodet siinä, miten voimakasta se oli kuule, kun herätyssarnaajat tuli kentiltä. Siinä oli tulta, siinä oli poveria. He julistivat, miten Jeesus, niin kuin Yrjöläkin, mä muistan, toimi Yrjölän kokouksissa, mä oikein nautin hänen julistuksestaan, kun hän sanoi, että kuule, kun kuollut heräsi, kun hän rukoili. Sairaat parantu, sieluja pelastu. Mutta missä ne on tänä päivänä? Me ollaan kadotettu jotakin niin arvokasta, joka pitää saada pikaisesti takaisin, koska Jeesuksen tulemus on lähellä, meidän pitää saada sytytys päälle. Hyväksyttiin sitä sitten tai ei. Annetaan Jumalan hengen vaikuttaa niin, että kuule pyhän hengen kirkkaus, Jeesuksen suloinen ääni kaikuisi ja sielut pelastuisivat. Halleluja! Jeesuksessa ei ole mitään väärää. Jeesus ei tee koskaan yhtään tekoa, joka on vastoin Raamattua. Jeesus tekee kaikki tekonsa, niin niille ne pystytään Raamatulla tutkimaan, että miten on ja mikä on oikeeta. Jeesuksen nimessä kiitos Herralle. Halleluja. Nyt se, että jos ihminen on uskoton, jossakin, esimerkiksi niin kuin tässä sanotaan, joka vähemmässä on uskollinen tai joka on vähässä väärä, nyt tämmöinen uskoton ihminen on se sitten arkielämä asioissa. Esimerkiksi verovilppiä tekevä ihminen. Hän on uskoton, hän on väärä. Ja nyt se ilmaisee kertakaikkisesti se, että tämmöinen ihminen on kyvytön hoitamaan hengellisiä arvoja Jumalan tahdon mukaan. Jos siellä on varkautta, mitä tahansa, ihminen on kyvytön hoitamaan hengellisiä asioita. Että ehdoton ja aito usko. Niin kuin tässä sitten 11 ja 12 sanoo, jos siis ette ole olleet uskolliset väärässä mammonassa, kuka teille uskoo sitä, mikä oikeata on? Ja jos ette ole olleet uskolliset siinä, mikä on toisen oma, kuka teille antaa sitä, mikä teidän omaanne on? Eli jae 13 paljastaa se, millä tapaa ihminen hoitaa maallisia asioita, paljastaa ketä se ihminen todellisuudessa palvelee. Ei kukaan voi palvella kahta Herraa, sillä hän on joko tätä vihaava ja toista rakastava, taikka tähän liittyvä ja toista halveksiva, ette voi palvella Jumalaa ja mammonaa. Nämä on vakavia asioita, mutta joskus me tarvitaan herättelyä, että sielu sisin heräisi, että mä haluan nyt Jumalan pyhyyteen, puhtauteen, siunaukseen sisälle. Että ei olla ulkopuolella siunauksen, nimittäin hetki on lähellä, että Jeesus tulee. Se on lähempänä kuin kukaan meistä arvaakaan. Kun me katsotaan tätä aikaa, missä me eletään, Jeesuksen tulemus on aivan ovenees. Tiedätkö, mä tässä kun puhun Jeesuksen tulemuksesta, mä näen semmoisen näyn, että ovi on jo tuon verran raollaan. Ja koko ajan hengessä näen, kun oviaukko kasvaa. Ja pian päästetään Jeesus hakemaan omansa pois. Ja kun hän tulee, kenetä ottaa mukaan? Verellä pestyn sydämen. Eli toisin sanoen, silloin ei saa olla tietoista syntiä. Totta kai meillä ihmisillä on vajavaisuuksia, me ollaan hyvin vajaita ihmisiä. Mutta tässä on niin valtava siunaus ja etu meidän elämään se, että kun ollaan tunnustavalla mielellä, Raamattu sanoo, minkä valo paljastaa, sen veri puhdistaa.
ettei kenenkään tarvii jäädä sinne ajatella, mä oon niin heikko. Joku sanoo, että mä oon niin heikko, mä en pysty olemaan uskossa. Se on taas semmoista höpö-höpö puhetta, kun Raamattu sanoo, jokainen, joka Jeesuksen luo tuli, hän antoi voimaa. Hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapseksi. Kukaan meistä ei täällä omalla voimallamme ole uskossa, vaan kyllä se voima annettiin meille Jeesukselta ja on säilytty uskossa, koska Jeesuksen voima meissä vaikuttaa, että me haluamme elää hänen kanssaan tätä elämää. Kiitos Herralle, hallelujaa. Eli sä saat täysin luottaa siihen, että Jeesus on sun kanssa, jos sä itse haluat täyttä totta kaikissa asioissa tehdä. Missään ei kannata tehdä vilurkiaa, vaan kaikessa pitää tehdä täyttä totta. Kiitos Herralle, hallelujaa. Vaikka tämä aika on tämmöinen, tuolla mun emännän kanssa nyt alettu nimittäin tuota evankelioimaan, niin kirkkoherran virastoa Saarijärvellä, kun sinne tuli lesbopappia. Minä olen sitä mieltä, että lesbo tai homo ei voi olla kirkon työntekijä. Meillä ei ole mitään heitä ihmisenä vastaan, mutta työntekijänä ei voi olla, koska he eivät peri taivasta valtakuntaa. Ja mäkin sitten kahden ihmisen kanssa puhuin. Ne oli sanova, että molemmat sanoivat, että on korkeassa arvossa kirkossa. Niin sitten tämä toinen sanoi mulle, että kuule, se Raamattu on niin vanha-aikainen. Se on kirjoitettu niin monta sataa vuotta sitten, se on niin vanha kirja, että ei se ole nykypäivä. Mä kysyin häneltä, että ootko sä sitä mieltä, että Jeesus valehtelee? Silloin hän tajusi itsekin, hän säikähti oikein siinä, että ei missään nimessä. Mä sitten justiinhan sä sanoit. Se on Jeesuksen puhetta ja nyt sä sanot, että se on niin vanhanaikainen, se ei pidä paikkaansa. Että sä oot sitä mieltä, että Jeesus valehtelee. Hän ei ollut miettinyt asiaa tältä kannalta. Eli pitää muistaa, että Raamatun sana on Jumalan sana. Ja se on niin ja aamen. Ja tätä mieltä on Jumala. Sanokoon tämä maailma mitä tahansa. Kuitenkin Jumala on tätä mieltä. Ja nyt jos me ollaan rehellisiä, me evankelioimme, me kerromme näille ihmisille, että on tehtävä siitä elämäntyylistä parannus, jotta voi periä taivasten valtakunnan. Ihan sama kuin Joopolle sanotaan, että sun pitää lopettaa alkoholinkäyttö, sä et muuten pääse taivaaseen. Varkalle sanotaan, sun pitää lopettaa varastaminen, sä et pääse muuten taivaaseen. Toki eihän siellä vielä ratkaise, että taivaaseen pääsee, jos varastamisen lopettaa. Vaan pitää uudesti syntyä ylhäältä, sitten pääsee. Kiitos Herralle, ja samahan se on homot ja lesboja, kun ne tulee Jeesuksen luo. He saa uuden elämän ja pelastuvat. Mutta he lopettavat siinä suhteessa elämässä. Tämä nyt oli tämmöinen ylimääräinen ekstra tässä väliin, mutta nyt käydään oikein rukoillaan, huudetaan. Huudetaan Jumalan puoleen, että me haluamme, Jeesus, sinun siunauksesi. Me haluamme, Jeesus, puhdistautua koko sydämisesti. Olla, Jeesus, sinun edessäsi nyt avoimella sydämellä. Nimittäin jotakin minä katselen semmoista tulta tällä hetkellä. Tuli tulee. Mennään kaikkeen rehellisyyteen nyt Jeesuksen nimessä ja maahanvuotaneessa veressä. Ei omia huomioita, ei omia ajatuksia, vaan Raamatun ajatuksella eteenpäin. Kuka kaipaa nyt puhtautta, niin nostetaan käsi oikein ylös. Kiitos Herralle. Herra näkee siellä kädet Jeesuksen nimessä. Sen verran kysyn, kun en tunne teitä kaikkea, että oliko joku, joka et ole vielä uudesti syntynyt, että on niin kuin Jeesuksen oma niin kuin Raamattu opettaa. Ja että haluat tänään tulla Jeesuksen tyköön, että saisit tuo elämän, joka sitten kerran johtaa iankaikkiseen elämään ja näin poispäin. Niin oliko täällä henkilö, joka haluat tänään tulla uskoon ihan reilusti, niin nosta käsi ylös, jos on semmoinen ihminen paikalla. Ihan rohkeasti käsi on tämän näköinen. Siellä Herra näkee sinun kätesi. Oliko täällä vielä muita sitten, joka et sillä tavalla ole uudesti syntynyt niin kuin pitäisi olla ja näin poispäin. Okei, nyt kiitetään vapahtajaa. Otetaan veripesu.
vastaan. Jeesuksen veri, kiitos Herralle. Halleluja. Rakas taivallinen Isä, oi kaikki valtias pyhä, elävä Jeesus Kristus Herra. Herra, me olemme tänä iltana olleet sinun pyhien kasvojasi edessä, sinun luonasi Jeesus. Kiitos neuvoistasi Herra. Anna Jeesus meille meidän syntimme anteeksi. Herra, tule sinä kosketa meidän elämäämme. Tule vapahtaja, kosketa meitä. Jeesus, sinä tunnet sydämemme, mitä sieltä löytyy. Herra, me haluamme, että meidän sydämemme saa puhdistua tänä iltana. Oikein kokonaisvaltainen puhdistus sydämessä. Kiitos Herra veresi ihannasta voimasta. Saat olla Herramme nimeen siunattu. Aamen. Ja kiitos veljeni, että ollaan saatu vierailla, mutta nyt ole hyvä. Aamen. Kiitos Herralle ja kiitos Paavolle, mitä Herra Paavon kautta halusi meille välittää. Tässä kohtaa haluan sanoa siellä YouTube-tallennetta katsoville ystäville, että ihan siunausta ja taivaan Isän huolenpitoa sinun elämääsi. Tämä videotallenne päätellään tähän kohtaan ja sitten me aloitetaan täällä rukouspalvelua.